Arvaa, minkä ikäisiä nämä henkilöt on. Lakko, eiks niillä on joku 30V risteily tulos herpankaan, niin sanotaan 30V. Jeps, täällä kyllä helppo. Ronnie Back. No varmaan Lakonkaan aika saman ikäisiä. Eiks Roni oo tehnyt kans joku 30V video justiinsa? Noni, 2/2. No, olisiko Rolla joku 37V? Kyllä se mun mielestä aika vanha alkaa jo olla, vaikka maalaja vielä sylkee kovaan tahtiin. Mitä ihmet, onks Rolle kohta 40? Messi on Rolle joku 2 vuotta nuorempi, eli 37 oisko? No okei, 36 semi lähellä. Guatit on kyllä vanhenemas. Uusi pressa näyttää kyllä todella nuorekkaalta. Oisko se 49V? Oho, siis tupa vanhempi kuin Halla-aho. No Kääri on varmaan joku 33V oisko? Okei, no tää parta hämäs mua 3 vuodella. Satu setä. No, arvaappa kuule kommenteissa.